nyt jo 6 aamulla, niin täällä vähän lähtövassa ennen kuin ukot rupeaa nukkumaan, niin nyt kameroikko, hei! Huomenta! Herätys! Nyt lähdetään, meillä on vähän veljesten varaolympialaiset, lähdet kuvaamaan niitä, niin tulee sullekin niinku selvyys tästä. No mitä? Mitä? Huomenta, se mitä? Kahvia enkeitä. Nyt lähdetään, kato, kello on 6. Nyt alkaa vähän veljesten varaolympialaiset, niin tulee tottuu sille näistä jämpiläläisistä ufomiehistä, että kaikkihan niinku paljastuu niinku vihreäksi miehiksi. Tule. Kahvuksuot sitten keikan jälkeen, niin tota... No niin, tälle päin. Äsken olin tässä, nyt on siinä. Jätkät ei. Pelkää se, herra on meidänkin kanssa.